No niin, hyvää iltaa. Täytyy taas palata asiaan, kun oli tuossa aiemmin siitä hommasta puhetta, että minä olin saanut sen paketin. Ja kyllä, minä todella sain paketin ja kokeilinkin nyt sitten, mitä paketista löytyy, niin tiesin kyllä, mitä siellä on ja jännitti vähän, että olinko sitten merkinnyt oikean koon, mutta kyllä olin merkinnyt oikean koon. Eli toisin sanottuna, paketistahan löytyi tällainen. Tällainen näin. En tiedä, kuinka tämä nyt näkyy tässä kohtaa. Toivottavasti näkyy. Ehkä tämä nyt sitten oikealle kohdalle laitettu ja niin poispäin. Ainakin jossain kohtaa toivottavasti näkyy. Juhuu. Oletko siellä? Ehkä olet, ehkä et. Joo, joka tapauksessa niin nyt on sitten alaan liittyvä paitakin. Käytänpä sitä sitten kyllä myös erittäin ahkerasti, kun liikun tuolla pitkiä poikin ihan sen takia, että jos se vähän mainostaa niin kuin tuota kyseistä radiokanavaa, niin täytyypä sitten vähän yrittää sillä tavalla niin kuin olla esillä. Esimerkillisesti esillä. Juu, en tiedä kuinka paljon tällä seudulla niin kuin tässä vaiheessa on näitä kyseisen radioaseman kuuntelijoita aseman. Kyllä näin on, voidaan sanoa kyllä tässä kohtaa. Mutta luulen, että aika paljon, koska sinne kumminkin sinne lähetykseen soittaa täältä aika paljon ihmisiä ja yleensäkin tältä lähiseudultakin. Ja se johtuu varmaan ensinnäkin siitä, että kun Lahti on niin lähellä ja toisekseen siitä, että kun kaikki tietää YouTubessa ja Vimeossa nyt nämä videot ja tämän henkilön, niin sen takia he sitten varmaan on ottanut omakseen tämän kyseisen radion. Ja kyllä melkein joka ikisellä ihmisellä nykyisin jo on netti, että se toimii se sillä tavalla sitten helposti. Ja jos ei nettiä, niin kännykkä sitten, mutta netistä nyt kyllä näkee paremmin. Kyllä vaan. Ja mitenkä parhaiten sitä muuten voisi sitten tukea oikeastaan sitä toimintaa kuin sillä, että kuuntelee sitä sieltä ja toivoo niitä biisejä ja soittaa sinne ja sillä tavalla. Aivan, koska kuitenkin tuommoisten radioiden ylläpitäminen, kun se ei ole mikään semmoinen Yleisradio Oy, Yleisradio AB, mitä tulkistaa valtio, niin ei se kyllä pyhällä hengellä yksistään pystyssä pysy. Että kyllä siinä varmaan tarvitaan paljon muitakin juttuja kuin pelkästään se pyhä henki ja tämmöiset peukunpito. Eli kannattaa kuunnella sitten vissiinkin kyllä vaan. Jatkossakin kaikkien, ketkä tähänkin asti ja ketkä nyt sitten uusia ilmeisiä tulee, kyllä niitä varmaan koko ajan kumminkin sinne siunautuu lisää. Joo, että tämmönen juttu. Mitäkään mun piti muuten sanoa vielä jotakin? Mun piti sanoa jotakin hirveän välkkyä, mutta se häippäsi on täydellisesti mielestä. Mitä hittoko se mahtoi nyt sitten oikein olla? En tiedä. Mutta. Koska tässä tämä jutun punainen lanka ikään kuin katosi. Niin se piti sanoa, että tämä on onneksi hyvä värinen siinä mielessä, että on musta ja punainen yhdessä, koska niin muutenkin tulee mustaa käytettyä aika paljon vaatteissa. Vaikka sanovat, että se ei muka sopisi, niin käytänpä siitä huolimatta ihan vaikka piruuttaankin, niin sattuu tämäkin sitten olemaan siihen nähden oikein värinen. Sitä mä vaan mietin, että eikö tuota painotusta voisi painaa tuonne selkäpuolelle, niin se näkyisi sitten myös, niin kuin, ei sillä tavalla, että se olisi molemmin puolin, vaan laittaisi sen selkäpuolelle ehkä siinä mielessä, että se sitten näkyisi taaksepäin. Ja voisihan tuohon etupuolella laittaa jotakin pienempää. Tai miksei niin sinne sitten hän voisi kehittää sinne jonkun logon, mistä kanssa tunnistaisi. Vai onko Pasiradiolla joku logo? Taitaa muuten olla itse asiassa. Miksei sitä voisi painaa tähän paitaan? Kyllä siellä muuten oli jonkunlainen, mitä ainakin, jos se on niin kuin virallinen sellainen, mikä siellä Facebookissa näkyy oleva. En mä tiedä sitten sen paremmin. Muuta kuin, että jatkakaa, mitä olette tekemässä, kuten aina sanon, niin minäkin jatkan tästä tuonne takaisin sivistyksen pariin, sivistyksen kehtoon. Menen katsomaan, mitä on tekeillä tällä hetkellä.
kun olen nyt sitten kokeillut tämänkin jutun päälleni ja todennut, että kyllä mahtuu. Kyllä sopii. Ei mitään ongelmia. Hyvä. Hyvää illan jatkoa.